Tervetuloa kotikokki-programmaan. Tänä päivänä me rupeamme laatimaan. Minä neuvon teille, kuinka pitää laatia siirupiirualue. No sanomme niitä karjalaksi tynchtenchit. Erehitsi minun puaban diedio, duanio diedio, oli Kuzlienassa ja Luoton kävelyksessä, tuli istavui kotistolan tuokse, siellä oli pastokset stola, rubi oppimaan, sanoi, että kemponeet tynchtenchit pastoja. Hän sanoi, että itse saakko, mukanet olla kohkiäiset, mukaan meille. Min oma akku pastoissa, oma lukulainnos on kohkiäinen. No, minä nämä piirroa teille neuvoisin luoda, opastasin, kun niitä pitää luoda, sen takia, kun tämä ei pidä ylinäily erinomaista produktua. Niitä voi ostaa joka laukaassa, pienessä laukaassa, niitä on myötävännyt. Sitten pitää siiroa, ei pidä ylen kallistuda, ei pidä ulkomuolaista homehenkilöä, pitää ihan tavallista siiroa. Sitten pitää, mitä tahto maidohisto, no minulla tässä olla kefirat, voi ottaa hapainmaidoa, eli kannatesto. Sitten pitää 2 kuppia meille jauhoa, vähän jauhoa, kun se rupeamme tästä tahtastu vuolimaan. Ja puolin pienin lusikkaisen suoloa ja suoharipesku. Rupeamme luodimaan jo pola. Rupeatko sinä luodimaan? Tässä minulla on 2 abuniekkoa, 2 minuuttia tarvitsee vahnin pola ja keskimmäinen dasha. No, pane pola yhteen tänne juodaiseen kefirat. Ja pane kai suolat, peskut ja sevoita. Sevoittaa pitää hyvin. Shelogu ei olisi kurkoidu. Kun tahtas olisi yksinäinen. Sitten tänne tahtahan panemme vielä kuppine siiroa jorkattua. Dasha pane tänne siirat. Katsomme joko. No pane käy. Idämme sevoita hyvin. Sitten se rodio tahtaa, se oli yleensäkin, ei ole sitkeä muita. Se voita hyvin. Tänne rupeamme vuolimaan. No, tänne panemme mukaan, sitten dostavit stolaa vuolimaan. Tak, vielä pitäisi minun veitsi, puolella tuo veitsi. Äijän jauho ei pidä panna, enkä rudia ylen sagi tahtas. Sitten roittaa kuvat mennä siirupiiroat. Sitten 2 jauhoamme veitsipola. Olisi parempi meille tässä tätä vuodua vuolia. Pola tuleda vuoli tänne. Luojamme tässä muisen pitkähkön vuoluskan. Vuoluskan pitkähkön. Ja sitten ne leikomme pieniksi vuoluskoiksi. Älä suuri luoja, suuret luojat. Tulkaa tänne, niitä vuolimaan. Tässä, hyvä. Pyöritä ja pane tänne. Ihan kuin shepainikkoa luojamme hän. Tahtahan tänne. Pitäisi olla ei suuret eikä pienet. Sen takia kun rupeamme niitä voisi keittämään. No kyllä vähän se pitää niitä nuotia naroittaa meille voiset lachuut. Sitten panemme keskeksi siiroa. Voi panna siiroa, voi panna galbassua, libo mitä tahto lihahistoisia sanon. Kyllä mitä olla holodilniakas, galbassua, libo sosiskoa, libo lihoa. Voi muitakin, niin mitä ei panna, sydämehän muita muiset lachuut panna riehtillä ja keitellä voisi. No minun lapset suvaivat, kun me panemme siiroa. Parempi olisi, kun tahtahan panisimme yhtä luodua siiroa, a tänne sydämessä tosta luodua. Sitten 2 maguroa nukurodio yhteispiiruassa. No sitten panemme keskeen tätä siiroa. Ja rannat panemme vastakkain. Ja yhdistämme. No nyt otamme laudaiset puolelle sinne yhteen, otan minä toisen. Tai dashankel yhteislehtemme, lekkä dasha sinne senchöön, kun meille guazu tullaan. Riehtelu on jo pantu tai jo hildy tai voit jo
kiehaskuittiin, sitten vähempään tulen pitää panna vähempään, eikä ruvetaan kerran palamaan. Ja sitten ennen voisi panema. Anna nyt kiehuttaa hyvin voisi. Yhteen laudaisen tiestiin. Voi panna kriskupia, voi muista kriskattaa suoria, nyt kiehuttaa hyvin vois. Yksi puoli, sitten toinen. Ei jäävä mentää. Mennyt 15 minuuttia meille roittaa piiroat, siirupiiroat, tynchtenchit. Vädässä. No sit kun se näette, kun yksi puoli on jo valmis, sitten pitää toinen puoli kiendiä voi. Kun sun rannat on paho yhdistetty ja paho vastakkain pantu, niin sitten syra tullaan tänne järjest piiroalueelle. No ei ne paleta, kun sun marjopiiroadu keittelet voida, kun sun marjat siitä tullaan liipu varinjat, sitten ne paletaan, syrat ei. Sitä ei pidä varata, ei paleta. No nämä voimme ottaa ja kantaa kotiin. No nyt piiroat pastutti. Keräämme stolaan. Tässä meillä roittemuiset piiroat, hyvät ja chomaiset ja uskonnolla magiat. Sanoisin niitä budjettopiiroat, kun ei pidä sinne yle näy produktoa, ne ei olla kallehet. Oppikua itse pastua. Auguroittaa teillekin hyvää magiat. Kaikkea hyviä.